siis alkuun se lähti ihan semmosesta kahvin pummaamisesta, röökin pummaamisesta, kaljaa, tuommoista pikkujuttuja. Ihan oikeastaan sattuman kautta, että oli mulla aina tarkoitus, tai siis alkuvaiheessa tarkoitus maksaa takas. Ja ei se niinku pitänyt missään vaiheessa mennä näin pitkälle. Jossain vaiheessa sitä huomas, että sitä vaan pummas koko ajan. Kehitteli erilaisia tyylejä, pummat on voimia eri tyylillä. Esim. Hyvä jätkä tyyli, ja sit et hyvä jätkä oot seurallinen siinä koko ajan messissä. Toiset maksaa vähän niinku huomaamatta. Tai sit aggressiivisesti ihan vaan vaadit sitä kaljaa. No, Marttyyri pummas toimii älyttömän hyvin. Sä oot mukana siinä, suunnitellaan iltaa. Sä oot ihan muun miehinä, suunnittelet siinä messissä. Kun toteutuksen aika tulee, niin sä oot vaan siinä. Seisot tyhmänä vieressä ja on vaan, että ei mulla rahaa. No, kyllä siinä aina joku heltyy, että elämään se on vaikuttanut aika radikaalisti, että kaveripiiriä on pitänyt monta kertaa vaihtaa. Ihmiset alkaa tietenkin välttelee, kun ne tajuu, että mä puhun paskaa jatkuvasti. Sitä ja tietenkin, että ne, jotka on oppinut tuntemaan, niin en mä nyt niitä sitten enää saa pummattua, vaikka tietenkin koittaa pitää. Se on melkein mitä tahansa voi saada ilmaiseksi, että ja toi ryyppääminen, niin en mä oikeastaan taju, että miksi kukaan maksaisi ryyppäämisestä, koska niinku mä oon ainakin dokannut ilmaiseksi vuosia ja ei siinä ollut mitään ongelmaa. Eikä mikään helppo elämäntapa on ja en niinku mä missään nimessä niinku mitenkään ylpeä tästä tai muuta, mutta helvetin halvaksi tulee.